Me ollaan täällä tänään tässä keskustelussa aiheena on yksilö, yhteisö ja yhteiskunta. Alustajana siinä meillä on kansanedustaja Erkki Tuomioja ja haastajana Nathan Petro. Ja mä oon tämän keskustelun puheenjohtaja eli Aleksi Peura. Ja ilman sen suuremmitta seremonioita, niin Erkki, ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä ilmeisesti kuuluukin. Niin tämä aihe, joka oli mulle annettu näin, että imago ja henkilökeskeisyys nykyään politiikassa, talouselämässä ja kulttuurissa, jonka mä sitten kun kysyttiin, että miten tämä voisi mahdollisesti tiivistää tämän otsikon, niin ehdotin tällaista kuin yksilö, yhteisö ja yhteiskunta. Ja tätä teemaa ajattelin lähestellä kahdesta näkökulmasta. Ensinnäkin yksilön ja yhteiskunnan suhteesta. Ja senhän voi oikeastaan pelkistää kysymykseksi, ohjaavatko ihmiset yhteiskunnan kehitystä ja historian kulkua, vai meneekö se päinvastoin, että yhteiskunnalliset olosuhteet määrittävät ihmisten toiminnan ja heidän valintansa. Tämä on oikeastaan tämmöisiä ihan filosofian peruskysymyksiä, jonka ei varmaan yksiselitteistä ja vastausta ole. Se on vähän tämmöinen luottamuksen asia, mitä haluaa tässä kohden painottaa. Karl Marxilla oli tähän vain oma vastauksensa. Ja hänen mukaansa hän nimenomaan yhteiskunnan olot ja erityisesti tuotantosuhteet määrittävät ihmisten tietoisuuden, eikä suinkaan niin, että ihmiset tietoisuus määrittelisi sen, mitä yhteiskunnassa tapahtuu. No, tämä on tietysti ehkä aika äärimmäinen näkemys deterministista siitä, että kaikki on ennalta määrätty ja meillä ei ole mitään todellisia vapaita valintoja. Ja itse asiassa tänä päivänä en usko, että marxilaisiksikaan itsensä tunnustautuvat ihmiset filosofiassaan kuitenkaan enää tähän uskoisivat tai tähän näin äärimmäiseen näkemykseen allekirjoittanut. No, mä olen lähinnä historioitsijana, historian tutkijana joutunut tätä pohtimaan tätä yksilön ja yhteiskunnan suhdetta. Ja siitä, että mun omat historiatyöni ovat melkein kaikki olleet elämänkerran muotoisia. Niin, eli käsitelleet jonkun ihmisen toimintaa ajassa ja yhteiskunnassa. Siitä voisi tietysti epäillä, että mä kuuluisin tällaisen yksilön merkitystä kehityksen ja historian liikkeelle panevana voimana painottavaan koulukuntaan, jonka ehkä äärimmäinen muoto olisi sitten tällainen suurmieshistoria, jota selittää historian kulun merkittävien suurmiesten toiminnalla ja valinnalla. No, minä en ainakaan tällaiseen koulukuntaan halua leimautua. Ja siksi, kun mä valmistelin Pekka Kuusta käsittelevää väitöskirjaa, niin etsin sen alkuun sitten sopivaa sitaattia ja löysin Georgi Plehanovilta tällaisen hänen artikkelistaan, jonka otsikko oli Yksilön rooli historiasta. Ja nyt siteeraan tätä. Suurmies on alkuunpanija, sillä hän näkee kauemmaksi kuin muut ja hänellä on voimakkaampi tahto kuin muilla. Mutta ei siinä mielessä, että hän voisi keskeyttää tai muuttaa asioiden luonnollisen kulun, vaan siinä mielessä, että hänen toimintansa on tämän välttämättömän ja tiedostamattoman tapahtuman tietoinen ja vapaa ilmaus. Se on aika elegantti tapa mielestäni niin kuin oikeuttaa sitä, että kuitenkin historiakin voidaan yksilöiden toiminnan kautta, kun se asetetaan oikeisiin yhteyksiin ajan, ympäristön ja yhteiskunnan kanssa, niin kuin omissa töissä niin olen pyrkinyt tekemään. Toinen aika kiehtovasti minua kohdannut sattuman, yksilön ja välttämättömyyden yhteyttä avannut kirjoittaja on Isaac Asimov. Aika moni varmaan ehkä on lukenut näitä Isaac Asimovin tieteiskirjallisuuksia. Hän on tämmöinen skifikirjallisuuden klassikko. En kuulu hänen enkä ylipäänsä tämän skifigenren suuriin ihailijoihin.
Minusta ne on enin osa Asimovin tuotannosta, jos te olette siihen tutustuneet, on lähinnä tällaista aika lapsellista avaruusseikkailua. Mutta hänen tuotannossaan on kuitenkin yksi poikkeus, ja se on aikamatkailua. Kun hänen muutoin on käsitellyt avaruusmatkailua, niin hän on yksi kirjassa, hän käsittelee aikamatkailua, The End of Eternity. Ja tässä kirjassa ajassa liikkumisen salaisuuden hallitsevat ikuiset, eli Eternal siinä kirjassa, ohjaavat ihmiskunnan kehitystä tekemällä aika ajoin pieniä, mutta historian kulkuun vaikuttavia muutoksia, interventioita, siirtävät jonkun purkin paikan esimerkiksi toiseen. Ja tällä lailla vuosisatojen kuluessa liikkuvana he pystyvät eliminoimaan ihmiskunnan kehityksestä suuntauksen avaruusmatkailuun ja muunlaiseen heidän epätoivottavana pitämiin kehityspolkuihin. Ja tällaisia pieniä, esimerkiksi juuri laboratutkimuksia, sabotoivia interventioita täytyy tehdä jatkuvasti, sillä suurinkaan kehityksen kulkua kääntävä ohjaustoimi ei estä ihmiskunnan kehityksen paluuta takaisin perussuomaansa viimeistään muutaman sadan vuoden kuluessa. Tätä Asimov on tuskin tarkoittanut tällaista ajatusta vakavasti otettavaksi historian filosofiaksi, mutta kuitenkin tämä hänen kuvauksensa on jäänyt mieleeni varmaan siksi, että se aika intuitiivisesti vastaa myös omaa käsitystäni historiallisesta determinismista. Se voi, toisin sanoen, kulku voi sattuman, yksilöiden toiminnan ja muiden tekijöiden toimesta vaihdella, mutta pitkän ydemmässä juoksussa kuitenkin se etenee samaan suuntaan, että pysyviä tällaisia sattumamuutoksia tuskin on aikaansaama. Ja tällaisen historiallinen determinismi voi selvitin havaita tietojen ja niiden sovellutusten kehityskaaressa, joissa sattuma tai yksilö todellakin voivat ohjata yksittäisiä tapahtumia, mutta eivät muuta suunta laajojen kehityskaarien ohjaamaan historian suuntaan. Ja tästä voi vaikka esimerkiksi sanoa, että jos ei Alexander Fleming olisi ollut aikanaan huolellisempi näiden bakteeriviljelmiensä kanssa, niin että niihin ei olisi päässyt hometta syntymään, niin kyllä joku muu olisi ennemmin tai myöhemmin joka tapauksessa penisiliinin ja keksinyt ja sitä kautta avannut tämän antibioottien kehittämisen. Täydellisen deterministinen maailmankuva ei jätä enempää tilaa sen enempää sattumalle kuin vapaalle tahdollekaan. Ja tällaista maailmankuvaa en todellakaan jaa, koska pidän sekä sattumaa että ihmisten tahdonvaraisia valintoja mahdollisina. Mutta tämä on tietysti olettamus, että ei voi millään todistaa. Koska jos vapaata tahtoa ei olisi, niin mistä me sen havaitsisimme? Me voimme kuvitella, että meillä on vapaa tahto, mutta jos meillä ei ole vapaata tahtoa, niin me sitä huomaamme. Me eläisimme joka tapauksessa ihan samanlaista elämää kuin siinä mielessä tämä on näitä mielenkiintoisia filosofian kysymyksiä, johon ei vasta lopullista vastausta olekaan. Ja paradoksaalista on näin ollen, että periaatteellinen usko täydelliseen determinismiin ei ole osa esteenä sille, että kaikki haluavat näyttää omilla toiminnallaan ja valinnoillaan esimerkiksi täyttävänsä Jumalan tahtoa, mihinkä aika monet uskonnot perustuvat. Mä voisin tässä vaiheessa lopettaa tähän, koska minulla on toinen näkökulma, joka on sitten vähän eri käsittelee yhteisöllisyyden yhteiskunnan suhdetta, että jos sulla Nathan on tähän jotain kommentoja, niin otetaan väliin tämä. Kiitos Erkki, mä annan tästä Nathan sulle. Kiitos paljon. Yes. Mulla tuli pari kysymystä tähän mieleen. Meillä on tämmöinen ylipäätänsä tähän kysymykseen liittyen, miten me jaetaan yksilön ja vastuu ja yhteisön vastuu tavallaan tässä koko yhteiskuntaprosessissa, niin mikä niin kuin tämä koko tarkoitus tälle kaksijaolle on ja miksi se on niin keskeinen nykypolitiikan kysymyksissä, että mikä on yksilö ja mikä on yhteiskunta?
No siihen voidaan sitten oikeastaan palata tässä jälkimmäisessä osassa, koska, mutta tämä on nyt tämä ensimmäinen osio, tämä näkökulma koskee tätä, sitä, että onko yksilöllä valinnan, mikä on yksilön merkitys ja onko sulla siihen jotain, onko sulla vastausta tähän filosofiaan, onko meillä vapaata tahtoa? No, no siis se olisi ihan monta tuntia oleva keskustelu, täällä olisi ihan tyhjää siinä lopussa, mutta siis no ehkä tuohon yksilön niin kuin vaikutukseen, koska meillä on tosiaan niin paljon eri valtarakenteita, monet yksilöt hyötyy niistä hyvin paljon, niin tavallaan miten me voidaan rakentaa meidän politiikka sillä tavalla, tai tämä yksilökuva semmoiseksi, että kaikilla olisi vähän niin kuin samantyyppiset lähtökohdat tähän vaikuttamiseen historiassa. Että miksi meillä on aina niitä yksittäisiä suurmiehiä tai naisia siellä, ja miten tavallaan se voisi tasoittaa sen jakauman? Joo, no sitten tuleekin kysymykseen siitä, että mitenkä yhteiskunnan tulisi järjestää. Eikö niin? Ja silloin me olemme niin kuin tietyllä lailla politiikankin ytimessä, että mitä me haluamme ja minkälaiset arvot. Sulla on, mä jaan sun käsityksesi, joka perustuu tällaiseen ymmärtämiseen näin tasa-arvoon, että haluaa, että kaikilla ihmisillä olisi samat vaikutusmahdollisuudet. Ja näinhän tämä meidän yhteiskuntamme tai maailmamme ei ole todellakaan järjestänyt. Se on hyvinkin epätasa-arvoinen. Jos me katsotaan vaikkapa varallisuuden jakaantumista, joka antaa määrittelee aika paljon sitä, mitä me voimme tehdä ja miten me voidaan valita ja miten me voidaan erilaisia resursseja käyttää sekä omaksi tai muiden hyödyksi, niin sehän on tässä maailmassa muuttunut aika radikaalisti viimeisten 50 vuoden aikana niin, että on olemassa laskelmia, joiden mielestä, jonka mukaan noin 10 ihmistä omistaa yhtä paljon varallisuutta kuin köyhempi puolisko koko ihmiskunnasta, eli reilu 3,5 miljardia ihmistä. Ja tämä on nimenomaan viimeisen 50 vuoden aikana tähän suuntaan kehittynyt erityisesti Yhdysvalloissa ja Britanniassa, mutta monissa muissakin maissa. Harvassa maassa on nähty tällaista tuo varallisuuden tasaantumista. Ja varallisuuden kasaantuminen on tietysti vielä räikeämpää ja epätasa-arvoisempaa kuin tulonjako. Tulonjako voi olla näyttäytyä tasaisemmalta, mutta se varallisuuden jako siinä takana on sitten huomattavasti epätasa-arvoisempi. Että mä tämmöisenä näin niin kuin johdatuksena tähän toiseen näkökulmaan, joka lähtee siitä kysymyksestä, että elämmekö me nyt sellaista muutoskautta, joka ei ole suinkaan mikään äkillinen, vaan paremminkin pitkään jatkunut sellainen, mutta on ehkä juuri viime vuosikymmenenä kiihtynyt. Ja siihen oma osansa on juuri esimerkiksi tämä varallisuuden kasaantuminen vaikuttanut myöskin, jossa yhteiskuntia koossa pitävä ja meidän käyttäytymistämme ohjaava yhteisöllisyys murenee ja korvaantuu yksilökeskeisyydellä. Ja mielestäni tämä pitää paikkansa, eikä se johdu yksin tai ensisijaisesti siitä, että tämä perustuisi tekemiimme arvovalintoihin, vaan siitä, että tekniikan ja tuotantovälineiden kehitys on sitä ajanut ja vauhdittanut. Jos ottaa tämmöisen pitkän kaaren, niin esimerkiksi työelämässä aikanaan tehdasteollisuuden läpimurto, kun industrialismi 200 vuotta sitten lähti liikkeelle, sehän kokosi ihmisiä ja työntekijöitä suuriin tehdassaleihin, myöskin sitten liukuhihnojen ääreen tavalla, joka kun vähensi heidän individualistista mahdollisuuttaan, ei ihmisen tuottavuus liukuhihnan äärellä juurikaan vaihdellut miksikään. Aikaisemmassa agraariyhteiskunnassa niin esimerkiksi ojankaivuussa toiset olivat nopeampia, toiset hitaampia, heidän tuottavuutensa vaihteli, mutta tämä teollinen industrialismi näitä päinvastoin yhdisti. Ja tuottavuuseroja väheni ja kokosi niin kuin ihmisiä yhteen ja loi pohjan tällaiselle luonnolliselle luokkatietoisuudeksi kutsutulle näkemykselle, ja siihen, että ihmiset ymmärsivät, että he ovat samanlaisessa asemassa ja heidän täytyy toimia yhdessä voidakseen tähän. Se synnytti tällaisen yhteisöllisyyden,
jota myöskin voi luokkatietoisuudeksi kutsua. Mutta tämän päivän työelämähän on päinvastoin täysin pirstaloitunutta. Jokainen on ihan omallaan, omillaan. Ammatillinen järjestäytyminen on sen vuoksi heikentynyt, osittain kokonaan hävinnyt. Ja kun sen tilalle on korvautunut ajattelu siitä, että jokainen vastaa omasta tuottavuudestaan, on siis täysin oman onnensa seppä, joka murentaa tätä yhteisöllisyyttä. No, tämä on tämmöisenä isona kuvana. Sama iso kuva koskee, vaikkapa voi käydä yleisradiotoiminnan kautta katsoa. Kun meillä Suomessa jo kohta 100 vuotta sitten aloitettiin yleisradiotoiminta, niin pitkälle aina 70-luvulle saakka se kokosi koko kansakunnan yhteen yhden tai enintään kahden kanavan ääreen, jossa illan pääuutislähetyskin sai lähes tällaisen yhteen kokoavan iltahartauden luonteen. Ja kaikki olivat tietoisia, mistä puhuttiin ja mitä oli tapahtumassa ja sitä näkökulmasta, että Yleisradio siihen tarjosi. Mutta tänään tämähän on täysin muuttunut. Jokaisella on valittavinaan sormenpäillä ja itse asiassa kännykässäkin satoja erilaisia kanavia ja medioita. Ja joka mahdollistaa myöskin sitten tämän kuplailmiön. Eli jokainen pystyy elämään sellaisessa kuplassa samanmielisten, samalla tavalla identifioituvien ihmisten kanssa, samojen ominaisuuksien tai intressien harrastusten kautta ja olematta juurikaan sitten yhteydessä muihin ihmisiin. Tämä on se tällainen niin kuin iso kuva, joka on murentanut tiettyä yhteisöllisyyttä. Toki meitä on, tietysti löytyy muitakin esimerkkejä siitä, millä lailla niin kuin tämä yhteisöllisyys tai tietynlainen yhteisten kokemusten piiri vähenee. Minun sukupolvelleni kahvikuppi oli jo aika lailla vakiintunut asia, mutta menepä tänä päivänä kahvilaan ja yritä tilata kahvia, niin sun pitää tehdä valintoja kymmenien erilaisten mausteiden ja makujen tai valmistelutapojen välillä. Ja sama koskee monia muutakin. Jos olet puhelimella johonkin etsit palvelua, niin sun pitää ensin painaa ykkönen, jos olet sitä, tai painaa kakkonen, tai kolmonen, tai nelonen. Että kun ei ole olemassa mitään tällaista yleistä ja yhteistä. Kuluttajallekin joudutaan tällaiseen näennäisvalintojen, koska minun mielestäni se, että meillä on mahdollisuus valita 50 erilaisen kahvilaadun välillä, tai jos ostamme sipsejä, niin niitä on noin parikymmentä erilaista maustevariaatia, niin ei se ole todellista valintaa, mutta näennäisvalintojen määrä kuitenkin lisääntyy. Ja sekin voi muodostaa joillekin ihmisille sitten identifikaatiokohden, joka määrittelee hänen suhteensa muihin ihmisiin. No toki meillä on vielä merkittäviä tällaista yhteisöllisyyttä ylläpitäviä instituutioita, varsinkin Pohjoismaissa. Me olemme kaikki enemmän tai vähemmän käyneet läpi vanhempiemme kanssa samoissa neuvoloissa, jotka ovat samanarvoisia ja kaikki käyttävät niitä. Meidän vanhempamme ovat saaneet saman äitiyspakkauksen aikanaan, kun olemme syntyneet. Me käymme samanlaista peruskoulua. Meillä on miespuolista väestöä koskeva samankaltainen yleinen asevelvollisuus, armeija. Ja tietyllä lailla se, että meillä on valtakunnalliset vaalitkin, mahdollisuus ja oikeus valita kerran 4 vuodessa tai useamminkin kuin joidenkin valintojen välillä, niin sekin on tällainen yhdistävä kokemus ja tekijä. Tuossa ne perusteet, joilla me sitten siihen valintoja lähestymme, niin sehän on radikaalisti muuttunut. Meillä on edelleen yhteinen ja kaikilla avoin terveydenhoito, mutta sekin on aika lailla rapautumassa. Eli minä, joka olen kohta siirtymässä työterveyshuollosta yleisen terveydenhoidon piiriin, tulen kokemaan kylläkin aikamoisen kulttuurisokin ja romahduksen,
koska nämä yleiset ja palvelut, joita eläkeläiset, työttömät ja muut käyttävät, niin ne rappeutuvat koko ajan, yhä useampi meistä ajautuu tai ajetaan yksityisen terveydenhoidon piiriin, jossa sitten pääsee, ei saa parempaa hoitoa kylläkään, mutta pääsee nopeammin silloin, kun se itselleen sopii, kun on riittävästi fyrkkaa maksaa sitä, niin saa silloin omaa vaivaansa sitten hoidon. No, seuraava kysymys, että miten tämä kaikki näkyy politiikassa, mutta palataan siihen, että tässä välillä annetaan Nataninkin kommentoida, ole hyvä. Joo, kiitos. Tuosta tuli mieleen, tavallaan, ja on samaa mieltä, että tavallaan tämä kiihtyminen teknologian kehityksessä, vähän niin kuin sanonta, kaupungissa kehitys kiihtyy, niin tavallaan kun on paljon asioita yhdessä paikassa, alkaa kasvaa tämmöinen kompleksisuus pienellä alueella ja sitten leviää. Sitten mietin, että millä tavalla tavallaan tämä yksilö, kun me maalataan, sanoit kuluttajaksi, että ollaan tämmöisiä kuluttajia, ja hyvin monethan näkee itsensä vaan kuluttajina, että se on annettu tämä määritelmä, ja sitten me mennään sen mukaan, ja se on helppoa ja kivaa, ja sitten no, meillä on onneksi vaan ne 50 sipsipussia valittavana, että meidän ei tarvitse valita semmoisia, että menkö pelastamaan lapsia tuolla Etelä-Afrikassa, tai tämmöisiä kompleksia valintoja, isompia elämänkaaren muuttavia valintoja. Mietin tavallaan, onko sulla semmoista omaa visiota, miten tämän, niin kun se kehitys tulee kuitenkin kiihtymään koko ajan, ja sitä niin kuin pysäyttämistä enää, ja me ollaan sitten, me vanhoina ihmetellään, kuinka paljon se on edennyt, ja ei pysytä mukana totta kai, niin onko siinä jotain niin kuin suhtautumistapaa nyt, minkä voisi niin kuin politiikassa tehdä, että me voitaisiin ohjata tätä tavallaan siihen suuntaan, tätä isoa monsteria, mihin me haluttaisiin? On, ilman muuta, koska kysymys on arvovalinnoista myöskin. Vaikka teknologia määrittää kaiken, niin se, miten sitä käytetään, niin se on kuitenkin valinnanvaraista. Ja otetaan vaikka taksiuudistus esimerkkinä. Ja nythän meillä on mahdollisuus, meillä on itse asiassa valinnan, ei ole valinnan vapautta, vaan on valinnan pakko. Meidän on valittava, että se minkä taksiyhtiön tai minkä taksikuljettajan me haluamme ottaa. Sitten meillä on vielä käytävä erikseen neuvotteluja hänen kanssaan siitä, että mikä on hinta ja niin edelleen. Kun aikaisempi taksijärjestelmä oli sellainen, että se oli yleinen. Hinta oli määritelty samalla ja se oli kontrolloitu taksimittarilla ja taksinkuljettajille oli jonkinlaisia vaatimuksia, että me voimme kohtuullisen turvallisesti tietää, että taksi on ammatti-ihminen ja osaa. Tänä päivänä näin ei enää ole. Se oli poliittinen valinta, että tehtiin tällainen taksiuudistus. Minusta se vanha taksijärjestelmä, olen jossain määrin taksisuurkuluttaja, niin oli hyvä ja toimiva. Oikeastaan muuta oli se, että se olisi voinut vakortata sillä, että olisi vähän lisätty taksilupia, mutta saman järjestelmän puitteissa. Mutta nyt on sitä on äärimmäisen vaikea enää purkaa, koska jotkut ovat perustuslakijuristit sitä mieltä, että on jo luonut sitten sellaisia oikeuksia, joita ei voi muuta kuin perustuslakien järjestyksessä muuttaa. Mutta tämä on tietysti yksi varmaan kaikkien tuntema esimerkki, mutta sitten on monia muitakin tietysti. Että miten me järjestämme terveydenhoidon, että sallimmeko sen, vaikka meillä on kansanterveyslaki ja tämä yleinen yhtenäinen terveys, niin luisua koko ajan niin, että luomme lisää markkinoita yksityiselle ja varmaan. Ja siinäkin tämä valinnanvapaus, että me saamme valita, minkä lääkärin haluamme. Niin ei mulla ole mitään kompetenssia kun tietää, kuka olisi hyvä lääkäri tai mikä olisi oikea hoitotapa. Ja varsinkaan mainonnan perusteella haluaisin tällaisia valintoja joutuvat tekemään. Mulla on tärkeää se, että se lääkäri, joka menee, niin on laillistettu, on pätevä ja että se järjestelmä toimii ja se luotettava takaa sen luotettavuuden. Toki minusta se valinnanvapaus tässä suhteessa on tietyn rajan saakka ihan hyvä asia. Mutta ei sitä pidä muuttaa valinnan pakoksi, joka poistaa sen, että sama muutama vuosi sitten, tai sitten jo parikymmentä vuotta sitten, oli puhelinpalveluista sellainen tilanne, että jos nyt oikein muistan, että minkä puhelinpalvelun valitset, niin kun nyt operaattorit alkoi olla enemmän, niin jos et ollut tehnyt valintaa, niin järjestelmä automaattisesti valitsi sinulle sen edullisimman. Nyt se poistettiin.
Ja nyt pitäisi itse sitten valita se, ja se, että mikä olisi edullisin kulloisessakin tilanteessa. Mä tein tästä kyselyn, eduskuntakyselyn, että eikö tätä voitaisiin palauttaa. Ne vastaus oli, siihen aikaan oli juuri tämä tällainen uusliberalismin aalto, että kaikki piti vapauttaa ja muuta markkinavoimien avoimiksi kilpailuksi vallassa, ja tämä torjuttiin. Mutta minusta siis tällainen näin, että jos tämä yhteiskunta voi, että valinnanvapaus hyvä, mutta jos sitä pystyt tai halua käyttää, sulla ei ole edellytyksiä, aikaa tai asiantuntemusta tehdä, niin yhteiskunnalla on tämmöinen default-optio, joka on kuitenkin se määritelmällisesti edullisin, jota sinun ei itse tarvitse tuntea eikä valita. Joo, tuossahan just tuo valinnanvapaus. Mietin, että kun on semmoisia tilanteita nykyään, että varsinkin aikaisemmin voisi ottaa esimerkkinä vegaani-ihmiset tai näin, ei ollut ravintolassa tarjolla mitään semmoista kasvisruokaa. Mitä sitten niin kuin semmoisessa tilanteessa, miten yksilö, niin kuin, kun puhuttiin näistä yksilön vaikuttamista koko historian kulkuun, miten tämmöiset yksilöt niin kuin sitten pystyisi, jos ei ole tarjolla vaihtoehtoja, mitä niin kuin näkisi itse parhaaksi, niin siitähän se tavallaan lähtee se irtaantuminen siitä yhteisen kokonaisuudesta, ja sitten lähdetään, no mä teen yrityksen vaikka tätä varten, ja sitten rupeaa tulemaan tämmöisiä yksittäisiä ravintoloita, ja sitten vaan hajaantuu. Niin johtuuko sun mielestä toi niin kuin just tää, sanotaan se vaikka uusliberalismi, nää markkinavapaus ja muut, niin johtuuko se niin ihmisten tarpeesta niin kuin ilmaista itteensä ihan vapaasti, vai onko se sitten niin kuin tämmöinen isompi rakenne sun mielestä, mikä on niin kuin tullut jostain yhteiskunnasta? Kyllä se on tietysti isompi rakenne, joka on tullut tietysti yhteiskunnasta, ja kun siinä valitaan arvovalinnoista politiikasta. Mutta vähän ollaan niin kuin sivuutettu tämä uusliberalismin räikein vaihe, jolloin kaikki piti yksityistää, kaikki piti kilpailuttaa, kaikki piti avata ja niin edelleen. Ja nyt ollaan palaamassa ainakin arvojen pohjalta. Ihmiset eivät haluaisi sitä, mutta sen kaiken purkaminen, mitä on tehty, kuten esimerkiksi taksiuudistus, näyttää olevan hirveän vaikeaa. Mutta että tämä olisi tietysti mielenkiintoista. Jokainen voisi nyt omasta osaltaan niin kuin kertoa, miten he kokevat ja näkevät. Joo, ja toi, tässä on, mua jäi niin kuin siinä aluksi, mä haluaisin mennä hirveästi tähän yksilö-yhteiskuntajakoon, ja miksi niin kuin tämmöinen tavallaan, onko tämä ainut näkökulma, mistä me voidaan lähestyä tätä koko hommaa, mitä tällä hetkellä tapahtuu maailmalla, jota me kutsutaan yhteiskunniksi, niin voiko se niin kuin nähdä jollain tavalla eri tavalla, mitä oot niin kuin vaikka, kun olet eduskunnassa ollut ja paljon niin kuin vaikuttavissa piireissä, niin onko ollut keskustelua jostain muusta lähestymistavasta kuin yksilöpolitiikassa, joka tekee yksin valintoja, koska sehän ajaa loppujen lopuksi just tämmöiseen liberaaliin, vapaaseen. Joo, no tässä me ollaan käsitelty niin kuin hyvin toistaiseksi yhteiskuntaa annettuna asiana, ja mä mietin, että mitä se yhteiskunta itse asiassa on. Ja millä lailla se määritelmä. Ja nyt tullaan semmoiseen kysymykseen, että mitä me ymmärrämme yhteiskunnalla. Onko se Suomi? Kuulummeko me johonkin laajempaan yhteisöön, Euroopan unioniin, olemmeko me, tai Pohjoismaa, vai mikä on se meidän tämmöinen laajempi identiteetti? Ja miten, kuuluvatko kaikki ihmiset siihen samaan yhteiskuntaan, mitä me olemme. Ja tämä on nyt tänä päivänä äärimmäisen tärkeä kysymys, koska nationalismi haluaa rajata ulos erilaiset vieraista kulttuuripiireistä tai muista ympäristöistä tulevat ihmiset pois tästä omasta yhteisöstä, niin on kasvanut. Ja nyt meillä on yksi sota käynnissä Euroopassa, jossa toinen osapuoli kieltää ukrainalaisen olemassaolon oikeutuksen, ukrainalaisuuden oikeutuksen, ja lähtee siitä, että he ovat tällaisen venäläisen nationalismin osia, eikä heillä ole oikeutta mihinkään itsenäisyyteen. Ja tietysti tämä nationalismin nousu, jossa autoritaarisissa valtioissa, Kiinassa sama ilmiö nähdään, niin synnyttää vastareaktion sitten, että halutaan yhtä lailla, niin kuin sitten, niin kuin nyt meillä esimerkiksi, vaikka suhtautuminen venäläisiin, että heitä demonisoidaan
ja on näitä mielipiteitä, että ainoa hyvä venäläinen on kuollut venäläinen suurin piirtein, että meillä me nyt tällaisessa mielessä tämäkin ulottuvuus on hyvä ottaa tässä mukaan. No joo, siis tämä koko, just tavallaan lähdit kuitenkin palaamaan tähän kaksijakoon ja käsittelemään, koska jos me lähdetään vaikka yrittämään määrittämään, mikä on Suomi, että kuuluuko niin kuin kansa siihen, onko se ne firmat, jotka sen ylläpitää, jotka pitää sitä markkinaa pyörimässä, onko se ne politiikot ja niiden aatteet, joita ne edustaa, niin onko meidän edes mahdollista, jos me lähdetään tätä tavallaan määrittämisketjua pidempään, niin edes jossain kohtaa nähdä valtioiden välillä mitään rajoja, koska meillä on kuitenkin siirretty kaikki meidän tehtaat jonnekin ulkoistu ulkomaille. Meillä tulee tosi paljon kulttuuria muualta. Eihän voi sanoa, että millään maalla on loppujen lopuksi omaa kulttuuria. Että se on tullut aina jostain muualta ja se on kokonaan vaihtuva ja liikkuva prosessi. Niin olisiko meidän sitten niin kuin jonkinnäköinen vaihtoehto, että vedetään vaan rajat pois kartalta? No näin se pitäisi olla. Ja tietysti kun olen tämmöisen historioitsijat ilman rajoja -yhdistyksen perustanut ja puheenjohtaja, niin haluaisin näitä rajoja nimenomaan madaltaa ja kokonaan poistaa. Nimenomaan siksi, että me elämme maailmassa, jossa tämä keskinäinen riippuvuus on rajusti kasvanut. Ja nyt kun me taas elämme tällaista nationalismin nousua, jossa sitten reaktiona Venäjän aggressiivisuuteen, niin käytetään sanktioita ja eristämistä ja pyritään omavaraisuuden kasvattamiseen huoltovarmuuden nimissä. Se tarkoittaa sitä, että olemme luovuttamassa, hyväksymässä sen, että me luovutamme jonkin verran hyvinvoinnistamme. Koska tällä on kustannukset, tällä näin, huoltovarmuudella, omavaraisuudella, niin se pohja, jolla globalisaatio on tuonut kuitenkin paljon hyvää ja vain mahdollistanut elintason nousua, niin tätä menetetään. Se on valinta. Mutta toinen on, että me emme voi kuitenkaan erkaantua, irrottautua tästä keskinäisestä riippuvuudesta, koska meillä on suuria eksistentiaalisia, siis koko ihmiskunnan olemassaoloa uhkaavia haasteita. Ilmastonmuutos, luontokato, nämä ovat asioita, joita ei voida ratkaista kukin vain oman rajojensa sisällä, vaan nimenomaan edellyttävät mahdollisimman laajaa monenkeskistä yhteistyötä. Ja siinä on silloin, koska me emme kaikki, vaikka ole pysty elämään maailmassa tai vaikuttamaan siihen, että kaikki valtiot olisivat Pohjoismaita, tällaisia vapaamielisiä demokratioita, ihmisoikeuksia kunnioittavia maita, niin meidän on pakko olla yhteistyössä myöskin sit sellaisten maiden kanssa, jotka käyvät kaikkia näitä kriteereitä. Tietysti raja on kulkee esimerkiksi siinä, että lähdetäänkö hyökkäyssotaan toista valtiota vastaan. Sitä ei voi hyväksyä, siihen on reagoitava. Mutta että me ei voida olla niin puhersoppisia, että me kieltäytyisimme yhteistyötä kaikkien valtioiden kanssa, jotka eivät täytä näitä meidän kriteereitä. Et mä vaan tuon tähän heitellä näitä isoja kysymyksiä, joihin vastauksia ei ole, mutta tämä on tämän päivän maailma, todellisuus. Myös se menee mun mielestä siihen suuntaan se kysymys, että jos me lähdetään nyt maita ja valtioita väärittämään niistä, mitä me määritetään ne yksilöt ja loppujen lopuksi, mikä on yksittäisen henkilön oma identiteetti. Ja nythän niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin meillä on semmoinen aika monilla kokemus, no kaikilla meillä kuluttajakokemus, sitten meillä on leimattuna näitä omia uskomuksia, niin kuin sanoit, niin tämä on hyvin fragmentoitunut yhteiskunta meillä, ja voi istua bussissa tai vastapäätä, ja se elää täysin eri universumissa, mitä etä on. Ja voi olla, että te olette käynyt samassa kahvilassa joka päivä, sitten se on todella outoa, miten se niin kuin pinnallisesti näyttää samalta kaikki, mutta se on todella, niin onko niin kuin politiikassa keskitytään ihmisiin tosi paljon, jos mainitsit luontokadon ja ilmastonmuutoksen, niin mun mielestä niin kun nämä ongelmat johtuu siitä, että me ollaan määritetty politiikan niin kun toimijoiksi vaan ihmiset, vaikka kyllähän juuri ne tuotteet, mitä me käytetään, on ihan yhtä iso osa maailmaa, ja ne niin kun pyörii tässä, ne on suhteessa meihin, ja me määritytään meidän tuotteiden kautta, ja sitten tuotteet määrittyy meidän mukaan, ja se on semmoista keskipisteetöntä hakemista, niin mietin, että miksi politiikka on niin kuin siirtänyt sen huomion keskipisteen siihen ihmiseen, ja
onko se niin kuin sitten voinut johtaa tämmöiseen katastrofaaliseen tilanteeseen, että me ei enää niin kuin nähdä vaan omat edut ja keskitytään nyt niihin ja oman rahan ja mikäs tämä sana nyt on, oman talouden kasvattamiseen, eikä sitten mietitä sitä kokonaisempaa kuvaa, että mä voisin määrittää itteni myös mun luontoympäristön mukaan. Joo, no tietysti tämä oman talouden tai oman aseman varmistaminen on aina ollut politiikassa liikkeellepanava voima, mutta aikaisemmin se nähtiin kuitenkin yhteisöllisyyteen liittyvänä, eli että ymmärrettiin, että on iso joukko ihmisiä, joilla on sama asema, samat ongelmat, samat haasteet, ja toimitaan yhdessä heidän kanssaan niin kuin sen oman aseman, että ei kun ollut mahdollista irtaantua tästä luokkaympäristöstä, vaan haluttiin vaikuttaa ja oli vaikutettava siten, että kaikilla, joilla on sama ongelma, sama tilanne, asema paranisi. Mutta tämähän on nyt muuttunut, että tämän ajattelun mukaan, jonka mielestä jokainen on oman onnensa seppä. Ja jokainen voi vain vaikuttaa siihen itsensä, eikä voi tehdä paljon mitään muiden kanssa. Ei se ihan tietysti näin ole, tämä on tuo liioiteltu kuva, mutta tämä on kuitenkin ollut se trendi. Mutta sitten politiikassa on myöskin näkynyt jo pitkään se, että kun meillä on vaalijärjestelmä, jossa äänestät sekä puoluetta että henkilöä samanaikaisesti, niin vielä 50 vuotta sitten valtaosa, kun gallupeissa kysyttiin, äänestättekö ensisijaisesti, valitsetteko puolueen vai ehdokkaan, niin se oli, että varmaan tämä on hatusta vedettyjä lukuja, mutta suurin piirtein niin, että reilu 2/3 valitsi ensin puolueen ja vain pienempi osa. Nyt se on päinvastaiseksi muuttunut. Ei todellisuudessa niin ole, että vaikka mä löytäisin jo, en nyt mainitsa puolueen nimeä, niin henkilö, joka olisi lähestulkoon täydellinen, siitä huolimatta voisi äänestää häntä sen puolueen vuoksi. Mutta joka tapauksessa, niin, vaikka vastaisinkin, että minusta minullekin se henkilö on vähintään yhtä tärkeä kuin se puolueyhteys. Mutta tämä on näin. Sitten tietysti politiikan tekotavathan on myöskin muuttuneet siten, ja nimenomaan median käytös. Että se henkilöittää kaikkia asioita, lähdetään henkilöiden kautta, ennen kaikkea puoluejohtajan kautta liikkeelle. Ja henkilöitetään se puolueen politiikka, että valinnat ovat näitä henkilöiden kautta toteutuvia. Tietysti tämä meidän vaalijärjestelmämme, sanotaan, että se vaikuttaa tähän näin, koska meillä on juuri tämä henkilövalinta samanaikaisesti, kun valitset puolueen. Että on maita, joissa on listavaaleja, kuten Ruotsissa, jossa puolue määrittelee ensin asetetaan ehdokkaat ja sen järjestyksen, missä menevät läpi. Mutta ei se minusta muuta sitä, koska Ruotsissakin nähdään selvi, että se vielä enemmän korostaa sitten vain näiden puoluejohtajien roolia ja merkitystä, että muut ovat pelkkiä statisteja. Meillä on siis tietyllä lailla mahdollisuus muillekin, kenellä on varallisuutta tai muita keinoja apuja, niin nostaa sitä omaa asiansa esiin, mutta välittämättä siitä puolueyhteydestä. Mutta tällaista täytää näin. Ja oikeastaan tämä voi kiteyttää kysymykseen, näemmekö me, että politiikka on yksilö vai joukkueen laji? Mä olin just tulossa tähän seuraavaksi. Anteeksi. Joo. Kiitos erittäin kiinnostavaa keskustelua. Mä kokeilen saada vielä kolmannen mikrofonin toimimaan, että me saataisiin yleisökysymyksiä myös mukaan. Eli pahoittelen, jatkakaa vaan, mutta mä säädän sitä kolmatta mikrofonia. Yes. Niin, meidän just politiikka on tavallaan nämä puolueet ja sitten on ne yksilöt siellä. Nehän on ihan eri mieltä yleensä, niin kun, tai hyvin monta kertaa on tapahtunut, että olisi joku asia, mitä koko puolue voisi ajaa takaa, mutta sitten tiettyjen yksilöiden takia saa sitten tämmöisen niin sanotusti levitettyä viruksen ihmisten muiden ihmisten ja äänestäjien päihin, joita kautta sitten niin kuin tämä koko puolueen niin ajattava asia. Mietin, että miten se on niin valtakeskittymä koko politiikka, vaikka politiikahan pitäisi olla niin kuin ihmisten keskeistä uudelleen järjestäytymistä ja yhteiskunnan tavallaan tämmöinen. Sen ei pitäisi olla keskittynyt yhteen paikkaan, vaan sen politiikan pitäisi virrata joka nurkassa, joka päivä. Sen pitäisi olla niin kuin jokaisen mielellä. Niin miten siinä on tapahtunut, että se on ajautunut tämmöiseksi yhdeksi kuplaksi? Ja varsinkin Suomessa hyvin monet sanoo, että politiikassa ei enää niin kuin ihan sama ketä äänestää, koska siellä vaan jatkuu sama meininki eteenpäin. Niin miten se niin kuin
tavallaan sit yksittäiset äänestäjät, jotka niin kuin ei edes näe enää mitään lupaavaa? No siihen, että nähdään, että politiikalla ei olisi vaihtoehtoja tai vaikutusmahdollisuuksia, niin totta kai siihen vaikuttaa tämä yleinen globalisaatio keskinäinen riippuvuuden kasvu, ettei Suomessa voida tehdä kauhean paljon erilaisia ratkaisuja kuin muissa maissa, kilpailijamaissa tehdään. Se on markkinavoimat määrittävät sen, mutta sitten tietysti on yhtä lailla jo se, että me olemme Euroopan unionin jäseniä, joka on välttämätön ja hyvä asia sinänsä, niin tarkoittaa sitä, että niitä asioita on kasvava määrä asioita, jotka päätetään eurooppalaisessa päätöksenteossa, ei yksinomaan jäsenvaltioissa. Että tällaisia muutoksia on. Mutta semmoinen toinen muutos, iso muutos myöskin tavallaan liittyy tähän yhteisöllisyyden vähän esimerkiksi, on se, että meillä kaikki puolueet Suomessa, tai ainakin vanhemmat puolueet, ehkä vihreitä lukuun ottamatta, joka on tuutukainen, niin ovat olleet kansanliikkeitä. Että Suomessa puolueiden jäsenmäärä suhteessa äänestäjiin on ollut kovin korkea. Nythän meillä on puolueet, joilla on ollut satoja tuhansia jäseniä. Nythän ne on, jäsenmäärät ovat pudonneet koko ajan, ja siis puolueistakin niin eivät enää toimi tällaisina kansanliikkeinä, jotka voivat. Ja sitten tietynlaiset poliittiset uudistuksetkin, muutokset ovat tähän vaikuttaneet, vaikkapa kuntapolitiikassa. Meidän, siis tämä kuntapolitiikka, kuntallinen itsehallintohan on ollut se väline, jota kautta sadat tuhannet ihmiset ovat osallistuneet itse myöskin politiikkaan, päätöksentekoon, tehneet valintoja. Ja siinäkin on tapahtunut viimeksi esimerkiksi Helsingissä se muutos, että Helsinki oli kaupunki, iso kaupunki, jossa oli kuitenkin parikymmentä, 30 ehkä erilaista lautakuntaa, josta keskimmäiset tärkeimmät olivat jotain kiinteistölautakunta tai kaupunkisuunnittelulautakunta, ja sitten toisessa päässä oli joku hevosottolautakunta. Mutta joka tapauksessa niin tätä kautta oli satoja ihmisiä kaikista puolueista mukana tavalla tai toisella päällä. Nyt meillä on 4 superlautakuntaa, ja niistä kai jäsenet ovat kaikki valtuutettuja tai varavaltuutettuja. Siis tämä kuntapolitiikan osallistuvien ihmisten määrä on radikaalisti supistunut. Ja se myöskin merkitsee sitä, että sitten ne, jotka tulevat siihen politiikkaan, mitä kautta tulevat, niin ne eivät enää tule tällaisen kansanliiketoiminnan tai kautta. Että ne tulevat sitten niin kuin mediajulkisuuden kautta ja myöskin rahan kautta. Ja hyvin harva tulee enää tällaista niin kuin perinteistä pitkää järjestökentän kautta mukaan. Kiitos, kiinnostavaa. Nyt voitaisiin alkaa ottaa yleisöltä myös kysymyksiä. Eli jos teillä on kysymyksiä, niin sieltä ensimmäisen näen. Mä juoksen tämän mikrofonin sun luokse. Joo, eli mä oon Joona ja toimin nuoriso-ohjaajana. Mietin tällaista kysymystä, että Helsingin Sanomissa on esitetty joskus aina keskustelua ainakin kerran siitä, että miten poliittiset päättäjät pitäisi valita, niin mitä mieltä oot, jos poistettaisiin kaikki puolueet Suomesta ja poliittiset päättäjät valittaisiin arvalla niin, että saisi ilmoittautua, että on käytettävissä vaikka eduskuntaan tai kunnanvaltuustoon ja sitten arvottaisiin päättäjät? Mä nyt ihan ymmärtän, että siis poisteltaisiin puolueet. Eli siis valinnat tapahtuisivat, niin kuin muuten tapahtui joissain osuuskaupoissa, on esimerkiksi osuusliikevaaleissa menty siihen, että ei ole enää vaaliliittoja. On vain yksittäiset rekoat ja jokaisen omat äänimäärä määrittää sen, ketkä menee lävitse. Mä en kannata tällaista. Sehän nimenomaan vielä sen, kun tämän yksilökeskeisyyden ja yksilökeskeisyyden vahvistaisi ja yhteisöllisyyden lopullisesti romuttaisi. Että musta on tärkeää, että meillä on puolueet. Ensinnäkin muuten sanoisin, että maailmassa ei ole ainuttakaan aitoa demokratiaa, jonka yksi tunnusmerkki ei olisi vapaissa vaaleissa keskenään kilpailevien puolueiden kautta tapahtuva parlamentaarinen edustautuminen. Ei ainuttakaan. Se ei ole riittävä edellytys demokratialle. Tarvitaan myöskin kansalaisyhteiskuntaa ja muuta osallistumismahdollisuuksia. Mutta ilman tätä vapaita vaaleja ja keskenään vapaasti kilpailevia puolueita ei
Kerro, jos olet eri mieltä, missä löytyisi tällainen maa, mutta en ole vielä historioitsijana tai kansainvälisen politiikan seuraajana tällaista nähnyt. Antiikin Kreikasta löytyy toki, mutta... Yes. Eli olen Ohto, lukiolainen, ja mieleeni tuli sellainen kysymys, että kun ollaan puhuttu tässä paljon vaaleista, ja miten yksilöt pystyy vaalien kautta niin kuin vaikuttamaan yhteiskuntaan, niin mietin sitä, että aika monissa vaaleissa niin äänestysprosentit on ollut aika heikkoja. Joten onko semmoista ilmiötä nyt näkyvissä, että ihmiset kokee, että ne ei pysty vaalien kautta vaikuttamaan, koska ne ei äänestä? Joo, joissain maissa on sinänsä äänestyspakkokin lailla säädetty. Sitten on maita, joissa ja meilläkin on äänestysalueita, joissa äänestysprosentti ja työttömyysprosentti niin kilpailee, kumpi on korkeampi. Se kertoo siitä, että ihmiset, joilla menee hyvin niin kuin Kauniaisissa, niin siellä äänestysprosentti on aina reilusti päälle 80, ja sitten Jakomäki ja tällaisessa tallitossa ihmiselle menee huonommin, niin se saattaa olla jopa alle 30%. Mutta vaaleista puhuminen on tietysti tärkeä asia, mutta niin kuin mä tuossa viimeksi sanoin, se ei ole riittävä, vaan tarvitaan kansalaisyhteiskuntaa, muuta vaikuttamistapaa politiikkaan, erilaisia liikkeitä, vaihtoehtoliikkeitä, muita liikkeitä, joita vaikuttavat politiikkaan, joita ihmiset käyttävät. Ja siitä riippumatta, vaikka olisivat puolueen jäseniä, niin mäkin toimin varmaan maksaa jäsenmaksua noin 20-30 erilaiselle järjestölle. Ja yritän toimia vaihtuvassa määrin, niin niiden kautta myöskin vaikuttaa siihen politiikkaan. Ei, puolueet eivät ole ainoa tapa. Ne ovat välttämätön paha, mutta ne eivät ole missään tapauksessa riittävä. Lisää kysymyksiä. Moi. Mä olisin sitä kysynyt, kun puhuit tuosta yksilöitymisestä ja tämmöisestä, niin uskot sä, että se on tavallaan pysäyttämätön kehitys, vai uskot sä, että sille tämmöinen yhteisöllisyys voidaan palauttaa jossain määrin? Ei, me tietysti palata koskaan siihen, mistä ollaan lähdetty, mutta ehkä voidaan tämmöisenä spiraalina päätyä johonkin, joka on lähempänä monissuhteessa sitä, mitä aikaisemmin, että tietyllä lailla palauttaa sitä. Ja kyllä minusta siitä merkkejä on olemassa. Eli esimerkiksi ammatillinen järjestäytyminen, joka on yksi tämmöinen ehkä yhteisöllisyyden mittari, joka Yhdysvalloissa romahti, oli alle 10%. Se on nyt taas siellä nousussa. Ja jopa nimenomaan tällaisilla yksilö kohtaisilla työpaikoilla, informaatioteollisuudessa niin edelleen. Sielläkin on alkanut tällainen niin kuin järjestäytyminen, ja voikaan vahvistaa yhteisöllisyyttä. Tämä ei ole minusta niin kuin lopullisesti määritelty, että tämä tulisi jatkumaan, vaan siihen tulee myöskin vastavoima. Lisää kysymyksiä, kommentteja? Joo. Niin, että kun tässä on nyt puhuttu tästä yksilöitymisestä ja esimerkiksi siitä kuplailmiöstä, niin sanoisitko sä, että tämä on aina huono asia? Että mikä? Niin, että pidätkö sä tätä niin kuin yksilöitymistä ja kuplautumista niin kuin aina huonona asiana, vai voiko siinä olla jotain positiivisia puolia? Mun mielestä pitää löytää jonkinlainen tasapaino. Esimerkiksi meillähän on se, mikä on hienoa ollut myöskin kuitenkin, että ihmisoikeudet, erilaiset elämäntapavalinnat ovat mahdollisia, ja erilaisten ihmisten seksuaalinen suuntautuminen ei enää ole este sille, eikä määrittele sitä, että saatko toimia tai ei, vaan tässä suhteessa niin on tämä, että kun yksilön valinnanvapauden ja kun oman, ei se ole edes valinta, vaan niin kun oikeus olla oma itsensä on kasvanut ja lisääntynyt. Se on ehdottomasti hyvä asia, siitä ei missään tapauksessa pidä tinkiä. Mutta se poliittinen vaikuttaminen tapahtuu kuitenkin yhdessä, ei vain yksilöinä. Joo, tuohon talouteen vielä. Monet ajattelee politiikan nykyään
politiikka yhtä suuri talous. Ja katsotaan otsikkoa, niin kaikki mitä politiikassa päätetään on yleensä vaan talousasiat ja harvemmin siellä on enää tämmöisiä humanitäärisiä niin kuin suoraan arvoihin liittyviä. Älä nyt translakihan uhkaa hallituksen olemassa. Se yleistunnelma ehkä, niin kuin, en nyt siis Suomeen pelkästään viittaa, vaan jos yleisesti maailmassa, niin hyvin paljon globaali talous nykyään määrittää maiden välisiä suhteita, määrittää valtioita ylipäätänsä. Onko meidän mahdollista niin kuin tästä, no nyt Suomessa esimerkiksi, koska se on, asun täällä ja se vaikuttaa muuhun suoraan, niin mahdollista niin kuin tästä taloudellisesta käsin tavallaan lähteä avaamaan tai rikkomaan tätä seinää, mikä me ollaan rakennettu toistemme ympärille, vai pitääkö niin kuin koko tämä talous jotenkin irtaannuttaa politiikasta, politiikka olisi tämmöinen oma arvonluonti, yhteiskuntaohjaus, tämmöinen ideointisfääri ja niin kuin talous menisi tälleen näkymättömän käden ohjaamana markkinoissa vapaasti? Mulla on se näkemys, että me olemme menneet liian pitkälle tässä markkinoille valtaa, jota ei sinne kuulu, joka pitäisi säilyttää poliittisessa yhteiskunnallisessa ohjauksessa. Ei välttämättä omistuksen kautta, julkisen omistuksen kautta, on muitakin tapoja. Ja sitten ehkä kannattaa myöskin muistaa, että on olemassa tämmöinenkin asia kuin osuustoiminta, joka ei ole enää mitään puhdasta kapitalismia, mutta joka Suomessa kuitenkin on edelleen hyvinkin vahva vaihtoehto sille, että kaikki määräytyisi vain kun omistuksen ja markkinavoimien kautta. Ja siis koko ajan käydään poliittista keskustelua ja kamppailua siitä esimerkiksi juuri terveydenhuollon suhteen, että kuinka paljon sitä sallitaan liuutettavan yksityiselle voiton tavoitteluun perustuvalle toiminnalle ja kuinka paljon sitä pidetään yhteiskunnan käsissä. Kysyn vielä toisen kysymyksen, kun täällä selvästi on tilaa siihen, niin puhuit aikaisemmin tässä alustuksessa, että 10 maailman rikkainta ihmistä omistaa saman verran kuin puolet maailman väestöstä, niin jos tehtäisiin tämmöinen, että jätetään niille 10 ihmiselle 10 miljoonaa dollaria vaikka käyttörahaa ja jaettaisiin heidän rahansa uudelleen näiden puolen maailman väestön hyväksi, niin mitä silloin pitäisi tehdä näillä rahoilla, että nämä ihmiset hyötyisivät niistä mahdollisimman paljon? Ihan selvä. Ja hän siis kysyy, että otetaan maailman rikkaimmilta porvareilta rahat ja sitten kun me ollaan saatu ne jaettua kansalle, olettaen, että tarkoitit tasaisesti kaikille tai keksitään joku tämmöinen mekanismi, minkä kautta, niin miten me saadaan, tai mihin käyttöön me laitetaan se ja mikä tämä meidän tulevaisuuden visio voisi olla, taisi olla kysymys. Muista tarpeethan on rajattomat koulutukseen, terveydenhoitoon, tällaisiin asioihin, ihmisten perusturvallisuuden ja takaamiseen, tällaisiin asioihin, näin. Siitä käydään Suomessakin keskustelua, että kuinka paljon koulutuksesta, josta on leikattu, pitäisi palauttaa ja lisätä sitä nimenomaan sitä panostusta tai terveydenhoitoa. Nyt kun on tehty sote-uudistus, niin nyt havaitaan, että se rahoitus ei riitä ylläpitämään edes sitä palvelutasoa, mikä meillä nykyisellään on. Ja kyllähän tähän on olemassa, siis tiedän kuinka moni on ehkä kuullut tai lukenutkin Thomas Pikettiä, niin hänellä on juuri selvittänyt tätä varallisuuden kasaantumista ja esittänyt tällaista ylikansallista Eurooppa-tasolla käyttöön otettavaa varallisuusveroa, jolla voitaisiin kun tasoittaa tätä varallisuuden haitallista keskittymistä ja saada sitten varoja niihin tarkoituksiin, joihin ei nyt riitä sitä. Näin. Se on tietysti, kyllä mä toivoisin, että Piketin ajatukset saisivat riittävästi vastaakoon, mutta se on hirveän vaikeaa nähdä, että se tulisi kovin äkkiä toteutumaan. Mutta tässäkin suhteessa on tapahtunut muutos. Siis kun mä olen nyt seurannut aika pitkään vuosikymmenekin, niin esimerkiksi sellaista lehteä kuin Economist,
jota suositan muillekin kylläkin luettavaksi, koska se olisi yhdelleiden varassa, niin se oli se ekonomista, tämmöinen mainoskatko sallittakana. Niin ekonomista oli muutama vuosikymmen sitten, se oli hyvinkin thatcheriläinen ja uusliberalistinen ja oli sitä mieltä, että pohjoismainen hyvinvointivaltio on ollut hyvä asia, mutta sen aika on ollut itse. Tänä päivänä se ja tällaiset korkeakapitalistiset voimatkin kuin Financial Times, niin esimerkiksi ovat sitä mieltä, että tämän kapitalismin vapauden kanssa on menty liian pitkälle ja nyt tarvitaan vahvempaa valtiota ja tarvitaan puuttumista juuri tällaisiin asioihin kuin tämä varallisuuden kasautuminen. Eli kyllä tämmöisen kuin jos ihmiseltä nyt kysyttäisiin, mitä pitäisi tehdä, niin mä luulen, että tällä olisi aika vahva kannatus, kenties enemmistön kannatus. Mutta onko meidän järjestelmämme sellainen, että se mahdollistaa sen toteuttamisen? Se onkin hyvä kysymys, joka voi epäillä, että on. Että siihen, kun kuten sanottu, siihen, että me emme voi muuttaa maailmaa vain yhdessä maassa. Me tarvitsemme nimenomaan kansainvälisiä sopimuksia, ylikansallista päätöksentekoa. Ja siinä tämä Euroopan unioni kaikista puutteistaan huolimatta on yksi väline, välttämätön väline, jota pitäisi yrittää käyttää tällaisiin asioihin. Mutta Euroopan unionissa esimerkiksi verotuksesta ei voida päättää kuin yksimielisesti. Ja sen vuoksi nyt me Suomessakin ollaan alettu kannattamaan sitä, että on tiettyä sitä, kuten esimerkiksi pääomaverotuksen tai ympäristöverotuksen minimitasot, joista pitää pystyä päättämään määräenemmistöllä ilman, että yksikin jäsenvaltio voi sitten sellaisen ehdotuksen kaataa ja estää. Puhuit siitä, että vaalit eivät ole riittävä tapa vaikuttaa politiikkaan, vaan tarvitaan järjestöjä, niin millä tavalla nämä järjestöt vaikuttaisivat politiikkaan ja päätöksentekoon yhteiskunnassa? Jokainen ensinnäkin kirjoittamalla tai kysymällä käyttämällä somea. Some on kauhea paikka, kylläkin Twitter on minusta hirvittävä sontaluukku, mutta sitä voi, somea voi käyttää myöskin ihan hyvinkin tarkoituksiin, kirjoittamalla mielipidekirjoituksia, tarjoamalla niitä lehtiin, toimimalla muiden ihmisten kanssa erilaisissa liikkeissä. Että eihän meillä esimerkiksi turkistarhauksen nyt olisi tällaista valmiutta sen kieltämiseen, jolla ei olisi ensin ollut sellaista aktivismia ja liikkeitä. Ihmiset, jotka ovat panneet itsensä alttiiksi myöskin nostaakseen sen asian esille ja hankkiakseen sille kannatusta. Mainostuksena yksi hyvä liike, jossa voi toimia, on tietenkin Helsingin nuoret ajattelijat, jotka järjestää nuorten filosofiatapahtumaa. Että tämmöinen mainostus tähän väliin. Oliko vielä kysyttävää kommentteja? Kiitoksia, eli Lauri, opiskelija. Minulle tuli sellainen kysymys mieleen, että jos puhutaan tämmöisistä niin kuin poliittista instituutioista ja kuinka ne joko sulkee tai sit sisäistää kansaa ja yksilöitä siihen mukaan, niin minkä takia, että jos samaan aikaan monissa maissa taistellaan siitä, että saataisiin rakennettua niin kuin inklusiivisia poliittisia struktuureita sinne ja että valtio ottaisi ihmiset mukaan, niin miten sitten esimerkiksi just puhuitte siitä, että Suomessa ihmiset äänestää yhä vähemmän ja järjestötoiminnassa ollaan yhä vähemmän mukana, niin mikä teidän näkemys on siihen, että minkä takia ihmiset vapaaehtoisesti sit jättäytyy pois niistä inklusiivisista niin kuin systeemeistä? Mikä tässä niin kuin juurisyynä voisi olla? No, maailman muuttamiseen ja vaikuttamiseen tarvitaan toimintaa kaikilla tasoilla. Ja on tietty, esimerkiksi me kuluttajinakin, me teemme joka päivä valintoja. Ja haluammeko me, tuemmeko me luontoa tuhoavia, käytämmekö luontoa tuhoavia tuotteita, tai on käytetty epäeettisesti menetelmiä niiden valmistamiseen, vai vaadimmeko me, että pitää olla niin sanottua vihreitä vaihtoehtoja. Mutta tämä ei riitä. Tämä on tärkeää ja minusta on hyvä, että tällaista on lisätty. Mutta viime kädessä kuitenkin toisessa päässä tarvitaan kansainvälisiä sitovia sopimuksia. Kioton sopimuksesta on mentävä eteenpäin. Montrealin sopimus, joka oli hyvä asia nyt. Harvoja hyviä uutisia tästä viime kuukausina oli tämä luontokatoa koskeva sopimus. Mutta se on myös pantava täytäntöön ja saatava valvottua niin, että se myöskin toteutuu. Että siis niin kun skaala on erinomaisen laaja, missä voi toimia. Ja alkaen ihan
ihan yksilövalinnoista, mutta se, että mitä teet kavereittesi kanssa, ystäviesi kanssa, mitenkä toimitaan. Tässä suhteessa tilannehan on myöskin muuttunut, että silloin kun vielä 100 vuotta sitten oli tässä kansanliikeyhteiskunnassa, niin nämä liikkeet oli kokoisin 10 000 ihmisiä. Tänä päivänä esimerkiksi rauhanliike, jossa itse toimin, olen mukana, niin jäsenmääriä on 100. Mutta sitten jos tapahtuu jotain, niin odotetaan, että rauhanliikkeen pitäisi tehdä jotain. Ja sitten jos ei saa järjestettyä jotain, niin voi olla, niin kuin oli Irakin sodan aikana, niin yhtäkkiä saadaan 10 000 ihmisiä liikkeelle toimimaan sitä sotaa vastaan. Sama koskee nyt tätä Ukrainaan kohdistunutta hyökkäystä. Sekin on mobilisoinut ihmisiä ihan koko yhteiskunnan lävitse. Alkaen ehkä siitä merkitystä, joka on huomaamattomasti oikeastaan tapahtunut, että me olemme ottaneet vastaan yli 40 000 ukrainalaista pakolaista. Ja muistamme, minkälainen meteli oli siitä, kun tänne oli tulossa 1000 somalia. Ja minkälaisena uhkana se koettiin silloin. Mutta kuitenkin ollaan sitten tällaisessa tilanteessa otettu vastaan ja kohtuullisen hyvällä tavalla myöskin pystytty toimimaan ja ottamaan kotouttamaan nämä ihmiset Suomeen. Toivottavasti heidän tarvitsee jäädä pysyvästi. Jos he haluavat jäädä pysyvästi, sekin olkoon heidän valintansa ja oikeutensa. Mutta tietysti me haluamme, että heillä olisi mahdollisuus palata kotimaahansa. Joo, mä sain tässä tämmöisen viban, että olet sitä mieltä, että tavallaan se on hyvä, kun valtio, joku voisi sanoa NG lonkeronsa yksilön asioihin ja vaikka yksittäisten yritysten yritetään niin kuin varallisuuden jakautuminen, että se on hyvä, että valtio puuttuu näihin. Ja siis on monessa mielessä samaa mieltä. Ymmärrätkö sen silleen, että nykyään niin kuin, jos valtio lähtisi puuttumaan yksilön oikeuksiin tai muuhun tämmöisiin isompiin arvokysymyksiin, niin siinä on jotain, se ei tunnu hyvältä, intuitiivisesti hyvältä, koska meillä on se käsitys, että siellä on niitä yksittäisiä henkilöitä, jotka ajaa asiaa takaa ja tavallaan, jos me halutaan, että valtio niin kuin voisi puuttua silleen hyvällä vaikutuksella meidän elämiin, niin tavallaan kaikkien pitäisi olla osa politiikkaa, eikä vaan, että sieltä jostain tulee tänne sanottuna. Että mieluummin niin kuin valtion toimet ulottuisi ihan yksittäisten ihmisten omiin päätöksiin ja siinä olisi semmoinen, sit mua ei haittaisi, että valtio niin kuin tulee sanoa mulle jotain, jos mä oon itse mukana siinä prosessissa, niin olisiko tämmöinen jotenkin suuri kansallinen mobilisointi äänestämiselle tai jollekin, tai mitä niin kuin käytännön pikkujuttuja voisi tehdä, olisiko se joku tämmöinen, että joka päivä joku menisi puhelimella äänestämään ja siellä olisi kaikki suomalaiset jossain samassa keskustelufoorumissa vai mitenkä tämmöinen, niin kuin, just vähän viitata tähän kysymykseen, että saataisiin kaikki mukaan tähän prosessiin, miten me voidaan motivoida nuoria ja muitakin, ketä asuu Suomessa, niin kuin, koska kaikki ihan politiikka vaikuttaa, se on, me eletään politiikassa, niin se on mulle ihmeellistä, miten joku voisi yrittää tavallaan, tai se on niin helppo jättää noissa osa elämäänsä tutkimatta ja kyseenalaista, mutta niin miten me saataisiin niin kuin tämä viesti läpi, että valtio on hyvä, jos me kaikki ollaan siinä mukana? No ensinnäkin se valtio pitää olla hyvä. Toisin sanoen se, mitä valtio puuttuu, niin ei saa puuttua ihmisten sellaisiin asioihin, jotka eivät vaikuta muuta kuin hänen itseensä. Ja toisin sanoen, jos teillä ei ole mitään haittaa muille ihmisille, että valtion puuttumista tarvitaan silloin, kun sillä on vaikutusta koko yhteiskuntaan. Meillähän on ollut päinvastainen tilanne, että vielä 50 vuotta sitten meillä oli rukouslauantaita. Lakisäädäntö, joka tarkoitti sitä, että ei saanut järjestää mitään viihdetilaisuuksia siinä. Tämä oli semmoista pakkoa, joka loukkasi ihmisoikeuksia, ihmisvapauksia, omia valintoja, koska keneltäkään ei ole pois siltä, että jos ketään häiritse se, että vaikka minä tanssisin tai sinä tanssisit jonain päivänä, niin se ei ole keneltäkään muuta pois. Tai jos mä haluan, niin kun mun oma seksuaalinen suuntautumisen on toisella, niin kun se ei ole kuitenkaan sinulta pois. Mutta sitten, jos on kysymys siitä, että minä kahmin jollain vähän kyseenalaisilla keinoilla varallisuutta, niin se on muita pois.
Ja tällaisen pitää niin kuin puhuta, että, mutta niiden pelisääntöjen pitää olla silloin avoimia ja koskea kaikkia yhtä lailla, että ei saa tapahtua minkäänlaista valitsevaa diskriminointia. Ja tämä tästä peruskysymyksestä, mutta mitenkä sitä toimitaan, niin ei mulla siihenkään ole mitään niin kuin selviä vastauksia. Mä itse olen vähän vierastanut näitä tällaisia nettiäänestyksiä ja tällaisia näin, koska ne on nimenomaan näennäisdemokratiaa, jolla manipuloidaan, tai nämä iltapäivälehtien äänestykset tai polstat tällaiset näin, niin nehän ei kerro mitään todellisuudesta. Mutta jos ihminen itse lähtee liikkeelle eikä vaan klikkaa jotain näin, niin sillä on enemmän merkitystä ja menee vaikka kyltin kanssa. Ja jopa yhden ihmisen mielenosoituksella voi olla merkitys. Ja voi saada varansa, että niin kuin nyt ollaan Moskovassa nähty, että ihminen, joka siellä protestoi sotaa tyhjällä kyltillä, niin hänet viedään vankilaan. Siitä syystä, että hänen epäillään niin kuin kyseenalaistaa vaan Putinin sodan. Meillä aika juoksee, niin mä nyt voisin vielä viimeinen kysymys ottaa, jos on yleisöltä, niin nyt olisi vielä aikaa kysyä. Yes. Se myrsky opiskelija. Mietin just tätä asiaa tästä politiikasta ja osallistamisesta. Niin mitä olisitte sellaisesta järjestelmästä, missä just enemmän valtaa annetaan ihmisille niistä asioista, mitkä heitä koskee. Esimerkiksi vaikka ammattiliitoille just oman alansa asioista. Että kun miettii tämän meidän nykyistä järjestelmää, niin minkä takia meillä on esimerkiksi kaupunkilaisia, jotka äänestää maanviljelijöpolitiikasta, tai sitten päivästä, minkä takia maanviljelijöillä on oikeus liittyä tähän kaupunkipolitiikkaan. Ja esimerkiksi vaikka suuryritykset ja ilmastopolitiikka, niin tässä on kaksi täysin eri intressejä, ja kuitenkin meidän järjestelmässä heillä on sama oikeus vaikuttaa näihin asioihin, niin mitä olet just tällaista järjestelmästä, missä just annetaan enemmän siirretään valtaa ihmiselle niissä asioissa, mikä heitä koskee, ja vähennetään valtaa niistä asioista, joissa niiden intressit on taas ikään kuin kansan etu vastaan. Kiitos. Antaa mennä. Niin, toi on tosi hyvä kysymys, ja siinähän voisit mennä semmoiseen, pitääkö sen enää olla yksi politiikka, minkä sisällä nämä on, vai pitääkö se niin kuin rikkoo ihan täysin niin kuin kaikki nämä alat omiin kupliinsa sitten sieltä käsin, mutta miten sitten, jos on tämmöinen globaali asia, mitä halutaan ajaa takaa kaikki yhdessä, niin olisiko tavallaan, onko siinä mitään järkeä, että me vaan rikotaan toisiamme niin kuin eri puolelle vielä enemmän, vaikka meidän koko tarkoitus olisi nyt tulla yhteen ja käyttää kaikki yhteiset voimamme. Eikö se niin kuin se jakaminen, sitten siinä on vain kaksi eri mielestä puolta ja sitten ne ei saa ikinä asiaa ajettua eteenpäin, koska ne molemmat koko ajan kieltää toistensa ehdotukset ja niin kuin, miten me sitten mennään semmoisissa isommissa kysymyksissä eteenpäin. Joo, tämä nostaa minusta aika tärkeän asian, että kyllä meidän yhteiskunnassa pitää toimia tavalla, että me niin kuin pystymme kuuntelemaan toisia. Sellaisiakin ihmisiä, joilla on erilainen näkemys, erilainen vakaumus. Ja miksi tämä meidän historioitsijat ilman rajoja pyrkii poistamaan historian väärinkäytön konfliktien synnyttäjänä ja ylläpitäjänä. Ja se alkaa silloin siitä, että me kootaan eri puolilta historioitsijoita. Meillä on ollut kaksi tapaamista, tietysti nyt ei enää ole mahdollista, mutta oli ukrainalaisia ja venäläisiä historioitsijoita, ja jotka niin kuin istuivat kuitenkin samassa pöydässä. Ja vaikka he pakottivat toisensa kuuntelemaan ensin omaa toisen osapuolen kertomusta, narratiivia. Sitä ei tietysti toinen puoli hyväksy, mutta se on se ensimmäinen alku sille, että ylipäänsä voidaan jotain yhteisymmärrystä tehdä. Ja tämä on tämän kun kuplayhteiskunnan yksi vaara on se, että niin kuin tällaisen järkiperäisen sivistyneen keskustelun ala koko ajan supistuu. Et meillähän on siis se kielenkäyttö Twitterissä on jotain hirvittävää.
Ja sitten se on, tämä media on tuonut sen, että se ei, sitähän ei printtimediassa kuitenkaan näe samassa suhteessa ole koskaan ollut. Että meillä pitäisi olla kyllä jonkinlaiset samanlaiset säännöt, niin kuin meillä on säännöt itse asiassa siihen, mitä sä saat Twitterissä tai somessa solvata ja panetella ihmisiä, mutta niitä ei vaan valvota millään lailla. Että vihapuheesta esimerkiksi on aina vain lyhyt askel vihatekoihin. Siitä on niin paljon historiassa esimerkkejä. Ja vielä lisäisin siihen, että toihan on just indikaatio syvemmästä ongelmasta, että sen sijaan, että me ratkaistaisiin silleen puhumalla nämä ongelmat, niin me tavallaan halutaan vaan jakaantua vielä enemmän. Sitten tavallaan se ei ole se ongelma, että miten me saadaan tämä niin kuin äänestykset toimimaan silleen, että ne ihmiset, ketä on alan ammattilaisia, päättää tietyistä asioista, niin eihän toi ole se ongelma, vaan se, että miksi me ylipäätänsä ei päästä ikinä samalle mielelle jostain semmoistakin isosta asiasta kuin ilmastonmuutos. Kiitoksia. Erittäin kiinnostavaa ja tärkeää keskustelua. Meillä valitettavasti aika on loppunut, eli kiitos Erkki Tuomio ja kiitos Nathan Petrov. Kiitoksia kuuntelijoille. Kiitos Erkki. Kiitoksia. Ja kiitos tuomarille.